Katsotaanpa seuraavaksi tekoälyn mahdollisuuksia opetuksen ja opiskelun tukena. Digitaalisella osaamisella on koulutuksessa tärkeä rooli. Ydinviesti on, että digitaalinen osaaminen on yleistavoite, joka kattaa kaikki koulutusasteet alkaen varhaiskasvatuksesta aina aikuiskoulutukseen asti. Tekoäly on integroitu osa tätä tavoitetta. Vaikka tekoälyä ei mainittaisikaan erikseen kaikissa opetussuunnitelmassa tai tutkintojen perusteissa, tekoälyn tunteminen ja käyttötaidot katsotaan osaksi jo määriteltyä digitaalista osaamista tai tieto- ja viestintäteknologista osaamista. Tämä tulkinta tehdään luonnollisesti aina oppijoiden iän ja edellytysten mukaisesti. Koulutuksen järjestäjän on tehtävä selkeät linjaukset, joiden avulla varmistetaan, että käytössä on vain tarkoituksenmukaisia tekoälysovelluksia ja että niitä hyödynnetään aina pedagogisesti perustellulla tavalla säädösten mukaisesti. Linjaukset ovat siis väline hallittuun ja vastuulliseen käyttöön. On tärkeää, että oppijat noudattavat annettuja ohjeita ja harjoittelevat kantamaan omaa vastuutaan. Varhaiskasvatussuunnitelman, esiopetuksen opetussuunnitelman sekä perusopetuksen opetussuunnitelman perusteiden tavoitteiden toteutumisen tueksi on laadittu valtakunnalliset digitaalisen osaamisen kuvaukset, ja digitaalisen osaamisen kuvauksia ollaan parhaillaan laatimassa myös kasvatus- ja opetushenkilöstölle. Viimeinen kohta keskittyy rakenteelliseen vaatimukseen. Jatkumon edellytys on yhteistyö. Jotta digitaalisen osaamisen opetus voi luoda saumattoman jatkumon eri koulutusasteiden välille, esimerkkinä varhaiskasvatussuunnitelma ja perusopetuksen opetussuunnitelman perusteiden tavoitteet, edellyttää se tiivistä yhteistyötä eri toimijoiden kesken. Yhteistyö takaa, että oppijat kehittää taitoja johdonmukaisesti. Nyt myös siirrytään tarkastelemaan tekoälyn käyttöä oppimisessa ja sen pedagogisesta ja jopa psykologisesta näkökulmasta. Kun puhutaan laajasti kehittyvien teknologioiden käytöstä yhteiskunnassa, on todettava, että se voi valitettavasti myös laskea oppimismotivaatiota. Lähdetään liikkeelle haasteista. Kun tietoa, ohjeita ja toimintaa helpottavia sovelluksia on helposti saatavilla, voi erityisesti nuorille syntyä harhakuva helposta koneavusteisesta elämästä. Tämä harhakuva voi vähentää halua nähdä vaivaa opiskelussa. Tämän vuoksi oppijoiden on entistäkin tärkeämpää saada tietoa opintojen tavoitteista sekä selkeät perustelut sille, mihin kyseisiä taitoja, tietoja ja osaamista tarvitaan. Tästä luonnollinen jatkumo on Dian toinen haaste, joka korostaa tiedon perustaa. Ilman laajaa tietoperustaa oppijan on vaikea erottaa tosiasioita tai havaita asioiden keskinäisiä yhteyksiä. Syvä ymmärrys ja kriittinen ajattelu edellyttävät siis pohjatietoa, jota ei voi ohittaa tekoälyn avullakaan. Tekoälyn käyttö oppimisessa nostaa esiin myös kysymykset plagioinnista, missä menee raja tekoälyn apuna käyttämiseen ja plagioinnin välillä. Mutta me ei haluta unohtaa tekoälyn positiivisia puolia. Edellytyksistä ensimmäisenä mainitaan se, että tekoälyn laadukas pedagoginen käyttö edellyttää oppijoille mahdollisuutta kokeilla ja käyttää opetuksessa tekoälysovelluksia tai tekoälyä hyödyntäviä sovelluksia. Mahdollisuuksissa homma lähtee liikkeelle siitä, että tekoälysovellukset voivat toimia apureina tai apuvälineinä oppimisessa. Erityisesti kun käytetään monipuolisia työtapoja ja oppimisympäristöjä, jotka edistävät oppimista ja tukevat oppijoiden hyvinvointia. Esimerkiksi tekoäly voi toimia innostavana apurina tarjoamalla oppijalle yksilöllisiä, juuri sopivan haastavia tehtäviä, esimerkiksi kielissä tai matematiikassa, mikä sitten ylläpitää ja tukee hyvinvointia. Se voi toimia väsymättömänä sparrauskumppanina luovassa ideoinnissa, auttaa pääsemään vaikka tyhjän paperin kammon yli ja antaa välitöntä neutraalia palautetta esimerkiksi ohjelmoinnin harjoittelussa. Monipuolisia oppimisympäristöjä syntyy, kun tekoälyä hyödynnetään turvallisten simulaatioiden, kuten virtuaalisten kemian kokeiden tai historiallisten roolipelien pyörittämiseen. Tämä on tärkeä huomio. Vaikka tekoäly voi olla innostava apuri,
Meidän on silti muistettava Dian viimeinen ja kenties tärkein sanoma. Kognitiivisten toimintojen ja ajattelutaitojen kypsyminen vaatii ehdottomasti älyllistä ponnistelua, ongelmanratkaisua, vuorovaikutusta, keskittymistaitoja ja sitkeyttä. Tekoäly ei poista tätä vaatimusta syvällisestä oppimisesta. Tämä juuri on sitä opettajan pedagogista tekoälyosaamista, jota tässä ajassa tarvitaan ja joka on merkittävässä roolissa tekoälyä hyödynnettäessä. Nyt me keskitytään tekoälyn ja oppimistavoitteiden väliseen suhteeseen. Koulutuksella ja varhaiskasvatuksella on oppimisen alueiden, oppiaine- ja alakohtaisten tavoitteiden lisäksi tavoitteita, jotka liittyvät itse oppimaan oppimiseen. Tärkeä tavoite on tällä alueella oppimisen itsesäätelytaito. Itsesäätelytaito on laaja käsite, joka tarkoittaa oppijan kykyä säädellä omaa kognitiotaan, motivaatiotaan, käyttäytymistään ja tunteitaan sekä myös omaa teknologian käyttöään oppimistavoitteiden saavuttamiseksi. Vaikka teknologia ja tekoälysovellukset voidaan nähdä pedagogisena tukena tämän itsesäätelyn kehittämisessä, on syytä muistaa, että opettaja on huomattavasti taitavampi ottamaan huomioon kontekstin ja sopeuttamaan toimintaansa oppijan tarpeisiin kuin pelkkä teknologia. Tämä korostaa opettajien asiantuntijuuden merkitystä tekoälyn rinnalla. Kun me tarkastellaan tekoälyn asemaa kentällä, me huomataan, että se on osa koulutuksen laajempaa digitalisaatiota. Tekoäly ei ole vain uusi sovellus, vaan se on osa opetuksen suunnittelun ja seurannan työkaluja, oppimateriaaleja sekä oppimisympäristöjä. Suomalaiseen kontekstiin soveltuvaa tutkimustietoa tekoälysovellusten opetuskäytöstä on tällä hetkellä varsin vähän. Tämä puute korostaa tarvetta aktiiviseen tiedonhankintaan. Aivan. Tutkimuksen puutteen vuoksi on erityisen tärkeää, että alan tutkimuksen seuraaminen on osa uuteen teknologiaan tutustumista ja ymmärryksen lisäämistä. Mutta tutkimustiedon rinnalla tarkoituksenmukainen pedagoginen käyttö edistyy yhteistyön kautta. Just näin. Käyttökokemusten jakaminen ja yhteiskehittely auttaa merkittävästi varmistamaan tekoälyn tarkoituksenmukaisen pedagogisen käytön. Vaan jakamalla parhaita käytäntöjä ja kehittämällä työkaluja yhdessä me voidaan varmistaa, että tekoäly todella tukee oppimisen itsesäätelytaitoja ja muita tärkeitä tavoitteita. Käydään läpi esimerkkejä tekoälyn pedagogisesta käytöstä. Vaikka esimerkit antavat hyvän lähtökohdan, opettajalla on aina vastuu käytön arvioinnista. Esimerkkien hyödyntämisen rinnalla opettajan on tärkeää arvioida tekoälyn ja käytön mahdollisia riskejä ja pedagogisia hyötyjä. Tämä arviointi on tehtävä myös eettisten periaatteiden arvioinnin sekä kestävän käytön näkökulmasta. Tähän liittyy myös oppijoiden ohjaaminen turvallisiin ja kestäviin käyttötaitoihin. Ja vielä tärkeämpää on huomioida lainsäädännön asettamat rajat. Tekoälyn käyttöön liittyvät lainsäädäntöön perustuvat velvoitteet ja suositukset tulee aina tarkistaa esimerkiksi Opetushallituksen sivuilta. Lisäksi tekoälyä käytettäessä on aina paikallisesti huomioitava lainsäädännön vaatimukset, kuten henkilötietojen suoja ja tekijäoikeudet. Samoin tulee varmistaa käytettävän järjestelmän tekniset, hallinnolliset sekä sopimustekniset ratkaisut, joista koulutuksen järjestäjä sitten vastaa. Tämä luo sen turvallisen ja laillisen kehyksen, jossa me voidaan alkaa kokeilla tekoälyä opetuksessa. Seuraavaksi esitellään esimerkkejä, jossa näette, kuinka tekoälyä voi käyttää oppimistilanteessa. Muistakaa kuitenkin, että näissä esimerkkeissä on kuvattu vain joitakin mahdollisia käyttötapauksia. Miten sitä voisi hyödyntää opetuksessa? Mihin kaikkeen se taipuu? No, erittäin hyvä kysymys. Tekoälyä voi käyttää opetuksessa monella eri tavalla, vähän eri rooleissa. Käydäänpä näitä esimerkkejä läpi. Puhutaan tekoälystä oppimisen kohteena, eli opetellaan, miten se tekoäly toimii ja miten sitä käytetään tehokkaasti. On tärkeää keskustella oppijan kanssa siitä, mitä niihin kehotteisiin saa laittaa. Sen jälkeen on hyvä porukalla miettiä, mikä toimii ja mikä ei. Tavoitteena kehittää kriittistä ajattelua, kykyä harkita ja arvioida luotettavaa tietoa sekä harjoitella monilukutaitoa. Voisiko tekoäly auttaa vaikka
luovassa työssä? Kyllä vain. Tekoäly toimii hyvänä ideoijana sopivassa kohdassa oppimisprosessia. Sitä ei tietenkään käytetä oman luovuuden tai ideoinnin korvaajana. Se voi antaa suunnittelun avuksi montakin eri näkökulmaa tai luoda lisää potkua siihen luovaan prosessiin vaikka taide- tai taitoaineissa. Sillä voi kehittää vaikka ihan visuaalisia tai kirjallisia tuotekonsepteja, mutta tässä kohtaa pitää muistaa keskustella oppijan kanssa siitä, että jos tekoäly tekee kaiken, se tuotos ei saa tekijänoikeussuojaa. Se ei nimittäin täytä sitä ihmisen luovan työn vaatimusta. Tässä tavoitteena on just ideoiden ja luovuuden kehittäminen, motivointi ja tietysti kehotteiden treenaaminen, kriittinen arviointi ja jopa tuotekehitys. Kolmas rooli on sisällön tuottaja. Tekoälyhän tekee tekstiä, kuvia ja videoita annetuista aiheista. Oppija voi ideoida vaikka tarinan tai runon ja tekoäly tuottaa sen. Sitten näitä tuotoksia tarkastellaan yhdessä. Tällainen käyttö kehittää tekoälyn tuntemisen ja käyttötaitojen kehittämistä, vahvistaa keksiläisyyttä ja parantaa monilukutaitoa. Entä jos asia on monimutkainen, auttaako tekoäly hahmottamaan sitä? Kyllä, voit pyytää tekoälyä visualisoimaan asioita. Tekoälyllä voi tehdä vaikka käsitekarttoja, kuvia tai videoita siitä aiheesta, mitä käsitellään. Se auttaa avaamaan monimutkaisia tai abstrakteja käsitteitä niin, että asian hahmottaa paremmin. Tärkeintä tässä on se, että tekoälyn tekemät tuotokset pitää aina tarkistaa mahdollisten virhepäätelmien ja vinoumien varalta. Tässä harjaantuu oppimaan oppimisen taidot, kriittinen lukutaito, graafinen osaaminen. Tämä kuulostaa hyvältä. Mitenkäs sitten, jos oppiminen on jostain syystä vaikeaa? No silloin tekoäly voi toimia esteettömyyden tukena. Sitä ja muita ohjelmien esteettömyysominaisuuksia voi käyttää apuna oppimisen vaikeuksissa ja myös motivaatiotekijänä. Ne antaa monipuolisia tapoja tehdä töitä. Tekoälyllä saadaan sisältöön lisää monikanavaisuutta ja saavutettavuutta, ja sitä kautta voidaan löytää just sille oppijalle sopiva oppimisratkaisu. Tavoitteena on siis oppimisen tukeminen, onnistumisen kokemukset ja kekseliäisyyden ja luovuuden ruokkiminen sekä esteettömyysominaisuuksien hyödyntäminen ohjelmissa. Aika monipuolista. Voiko se olla jopa vähän niin kuin sparrauskaveri? Kyllä, eli väittelijä. Tekoäly voi auttaa oppijaa kehittämään omia argumentaatiotaitojaan. Se voi antaa vastakkaisia argumentteja eri aiheista tai näyttää esimerkkejä, miten oman mielipiteen voi sanoa perustellummin. Tavoite on siis ihan suoraan argumentaatiotaitojen kehittäminen. No vieläkö keksit rooleja tekoälylle, jossa se voisi hyödyttää oppimista? No nostetaan vielä yksi, ja olisihan niitä toki paljon muitakin. Se voi olla virtuaalinen ja simulaatioharjoittelujen rikastaja. Eli jos käytetään virtuaalisia ympäristöjä, niissä voi harjoitella asioita, joita olisi vaikea kokeilla oikeassa elämässä, joko siksi, että ne maksaa liikaa tai ne olisi turvallisuutta vaarantavia. Tekoälyn avulla näitä tehtäviä siellä simulaatioissa voidaan muokata reaaliaikaisesti just sen oppijan osaamistasolle sopiviksi. Tavoitteena on siis taitojen harjoittelu turvallisesti ja tehtävien yksilöllistäminen.